This leaves here, that goes there. Ihana voikukkapelto meidän piha. Takapihakin on ihan saman näköinen. Pari vuotta sitten tuunasin Onlin farkkutakista tämmöisen liivin. Leikkasin vaan ihan rohkeasti hihat pois. Ja tästä tuli tämmönen. Tästä tuli minusta aika kiva. En ole pari vuoteen tätä pitänyt ollenkaan. Ja nyt vasta tänä keväänä ekaa kertaa laitoin päälle. Tänään teen meille burrittoja ruuaksi vähän myöhemmin, mutta nyt ajattelin tehdä guacamolen etukäteen. Harmi, kun meillä noin mausteet alkaa olla aika loppu. Meillä onko juusto, kumina ja inkivääriä ja korianteriakin olisi voinut laittaa, mutta se on nyt ihan finito. Nämä avokaadot on aina vähän jännittäviä, kun ei ikinä tiedä, minkälaisia nämä on sisältä. Jes. Pikkasen tuolla on ottanut vähän. Ei paha. Sitten laitan sinne vähän valkosipulia ja punasipulia. Ai niin, ja tätä chiliä. Unohdin ostaa limeen. Sitäkin olisi voinut laittaa. Ehkä vähän meni liikaa suolaa, mutta muuten oikein hyvä. Laitoin tämän kelmun tähän näin tiiviisti päälle, ettei toi guacamole tummu. Sitten laitan jääkaappiin tämän maustumaan. Laitan tännekin vähän tuoretta chiliä. Liian pieni tortilla lätty. En tiedä, mitä järkeä on ollut kerätä näitä Ikean kuvastoja. Mulla on ensimmäinen kuvasto vuodelta 1999. Muutettiin etelään vuonna 1998. Ja olin niin innoissani, että päästiin Ikean lähelle asumaan. Kattokaa tota tietokonetta. Mulla on jotenkin nykyään semmoinen fiilis, että mitä vähemmän tavaraa on kaapeissa ja mitä vähemmän tavaraa on ympärillä, niin sitä kevyempi olo on. Mulla ei ihan viimeisimmiltä vuosilta näitä ole, mutta ihan tuosta 2000-luvun alkupuolelta. Nää lähtee nyt paperinkeräykseen.
Nyt kuulkaa, ajattelin tehdä läskisoosia ja uusia pottuja. Mä tykkään, että läskisoosin pitää olla tämmöistä rapeaa lihaa. Se on valmis.